Mitä on footvolley? Footvolley on pallopeli, joka yhdistää kiihtovasti jalkapallosta tutut kosketukset beachvolleyn pelimuotoon ja ympäristöön. Laji sopii täydellisesti kesäpäivään rannalla, mutta on harrastettavissa beachihalleissa myös talvikaudella. Peliä pelataan pareittain, joskin höntsätä voi tietenkin myös sovelletusti. Palloa pelataan verkon yli käyttäen kosketuksia jaloilla, päällä ja rinnalla. Parilla on käytössään 3 kosketusta, jotka optimitilanteessa käytetään vastaanottoon, passiin ja hyökkäykseen. Parhaimmillaan laji on myös nautittavaa katseltavaa akrobaattisine suorituksineen. Footvolley on laji, joka tarjoaa haastetta, näyttävyyttä, urheilullisuutta ja hauskuutta. Peliin antaa parhaan pohjan tausta futiksen tai futsalin parista. Hiekka on myös armollinen pelialusta, mikä tekee monesti footvolleysta sopivan lajin myös sellaiselle, jonka futisharrastus on kärsinyt loukkaantumisten takia. Suomessa footvolleya pelataan ainakin Tampereen ympäristössä, Helsingissä ja Jyväskylässä. Turnauksia järjestetään näissä kaikissa ja pelimatkoja voi tehdä myös ulkomaille melko matalalla kynnyksellä. Footvolley Sastamala toivottaa lajista kiinnostuneet tervetulleeksi tutustumaan. Pelaamme Tampereen alueella ja Sastamalassa, mistä löytyy myös halli talvikaudeksi. Ei muuta kuin pallo ilmaan!